Kyberturvallisuusharjoitus järjestetään sen vuoksi, että sillä saavutetaan, ja sillä on tarkoitus saavuttaa nimenomaan tämän tyyppisissä harjoituksissa yrityksen liiketoiminnan jatkuvuuden turvaaminen ja edistää nimenomaan sitä osaamista ja kehitystä, jonka kautta tietenkin on mahdollista luoda pohjaa ja kehittää myös tulevaa liiketoimintaa. Harjoituksella halutaan saavuttaa osaamisen tason nostoa kokonaan sekä myös palvelun toimittajien että itse myös yrityksen omassa toiminnassaan ja heidän prosessien parantamista, kehittämistä ja myös siihen tulee myös paljon erilaisia korjauksia. Mahdollisesti huomataan, että tämä prosessi ja tämä toiminta ei olekaan ihan niin kuin kuvitellaan. Harjoitus on hyvä tehdä sen takia jo pelkästään, että kun katsotaan tulevaisuuteen. Jos mietitään 5 vuotta taaksepäin, millainen oli yhteiskunta? Meistä kukaan ei silloin käyttänyt sanaa kyber. Emme tiedä Snowdenista mitään. Emme tiedä oikeastaan kyberhyökkäystäkään juurikaan mitään. Ainakaan niitäkin otettu kovin varautua. Ei ainakaan varauduttu mitenkään hyvin vahvasti. Nyt jos ajatellaan tästä eteenpäin, meidän yhteiskunnan digitalisaatio kasvaa jatkuvasti. Aika rajullakin tavalla. Jokainen henkilö, jokainen yhteiskunnan jäsen, niin työssä kuin vapaa-ajassa, joutuu olemaan tekemisissä jatkuvan digitalisaation kasvamisen kautta. Tämä vaatii hyvin paljon nimenomaan liiketoiminnalta, yhteiskunnalta, panostusta siihen ympäristöön, missä meidän toimintamme on digitaalisessa muodossa. Ja tätä kautta muun muassa tähän liittyy paljon uhkatekijöitä, jotka kasvavat nimenomaan uhkavektorit, joiden kautta yhteiskunnan ja yritysten asemaa voidaan horjuttaa. Suomi on siinä mielessä hyvässä asemassa, jos puhutaan pelkästään hivenen historiaa taaksepäin, kun sana kyberturva ei käytetty. Meillä on kuitenkin, Suomi on IT-alalla hyvin pitkällä ollut monien vuosikymmenien aikana ja on kehittynyt aika hyvä pohja. Toinen asia, mikä meillä on erittäin hyvin, on ollut nimenomaan meidän vahva operaattoritoiminta. Suomessa on puhtaat verkot ja tätä kautta tämä kybertoiminta on ollut meillä aika helppo tuoda niin kuin hyvälle tasolle. Ja tähän tämä toteamus, mitä Suomen valtio on kyberturvallisuusstrategiassaan tavoitteeksi asettanut, eli Suomi on 2016 yksi johtavia kyberturvallisuuden maita, on hyvin mahdollinen ja varten otettava toteamus, koska kyllä sinne suuntaan meidän täytyy joka tapauksessa mennä, on se 16 tai siitä eteenpäin. Mahdollisuudet on hyvät ja meillä on hyvää osaamista. Yritysmaailma on varautunut ja ei ole varautunut. Nyt ollaan sinänsä aika hyvässä tilanteessa, että tämä niin sanotusti yritysmaailman varautuminen on selkeästi alkanut, otettu hyvin vakavasti sen jo muutamien viime vuosien selkeiden hyökkäyksien ja haittojen, mitä tässä yhteiskunnassa on niin heihin kohdistunut, niin nyt se on alkaa olemaan sillä tasolla, että se niin kuin ymmärretään. Mutta siinä on pitkä tie vielä, eli tarkoittaa sitä, että ne osa yrityksistä vielä ei täysin ole siihen varautunut, mutta ymmärrys on varsin hyvin kasvanut ja ollaan menossa enemmän kuin positiivisen suuntaan. Tulevaisuuden näkyvät digitalisoituvassa maailmassa voisi tietysti ensin sanoa, että aika pelottavat, mutta siitä huolimatta näin ei voi sanoa, koska myös osaaminen kasvaa ja me tulemme elämään koko ajan enemmän ja enemmän digitalisoituvassa maailmassa. Eli meidän pitää pystyä oppimaan ja elämään siinä. Ja siinä mielessä siinä ei ole niin kuin kuitenkaan pelkoa, mutta oppia kaikille pitää tulla. Tämä kyberturvaharjoitus Jyväskylän kaupungille tarkoittaa oikeastaan sitä näkyvää asiaa, mihinkä Jyväskylän kaupungissa pyritään nimenomaan INKA, eli innovaatista kaupunkiohjelman kautta. Eli Jyväskylän kaupunkihan on Suomessa kyberturvallisuusohjelmalla, niin sanotusti INKA, innovaatista kaupunkiohjelmassa, ja tämä on sinänsä se rooli, jossa täällä panostetaan juuri siihen asiaan, mihinkä INKA haluaa tätä asiaa vievän. Eli tässä on kysymys yritysmaailman kyberturvallisuuden nostamisesta
siihen perustuvan liiketoiminnan kasvattamisesta ja siihen perustuvan osaamisen kasvattamista. Eli Jyväskylällä on aika iso rooli tässä kyberturvallisuudessa, koska tämähän kattaa tämä ohjelma myös ei pelkästään Jyväskylän, vaan koko Suomen kyberturvallisuuden niin sanotusti luotsaamista tällä alalla.